Hyvät katsojat, tässä vaiheessa on luvassa illan todellinen yllätys. Nimittäin Suomalaisen työn liitto haluaa myöskin muistaa Lordia. Suomalaisen työn liitto haluaa muistuttaa, että Suomessa on paljon ainutlaatuista, arvokasta osaamista, joka puree myös maailmalla, kuten Lordin voitto on osoittanut. Ja näin ollen Suomalaisen työn liitto antaa Lordille tunnustukseksi rautaisesta osaamisesta pronssisen avainlipun. Ja tämän komean avainlipun Lordille tulee luovuttamaan tasavallan presidentti. Suomalaista laatutyötä! Suuri kiitos! Ja tiedättekö te mitä? Aivan oikein! Bileet jatkuu! Lordi, olkaa hyvä! Yeah.